No heippätti hei ihmiset, täällä on Misteri 400 ja tässä on mun välipala eli hampurilainen, mutta me otamme siihen täytteeksi niin hyvää cheddar-juustoa. Näin, laitamme sen kohta. Sitten täältä katsotaan, ketsuppi on tuolla, sitäkin otetaan tosta näin. Ja sitten majoneesia, pirkkamajoneesia vielä oikein, näyttää todella herkulliselta. Sitten nyt tää kamera pitäisi laittaa vaikka tästä näin, koska hoppista nyt säädetään tämän juustopussin kanssa. Se aukeaa näin, tälleen jännästi. Ja no perkele, tule nyt pois sieltä. Pitäisi varovasti saa se pois. Tää helluntaita. Kyllä se ennen onnistui aina tälleen. Tähän helvettiä. Nyt pitäisikö vaan kylmän viidesti. Vittu. Kylmän viidesti vetää tämä tästä. Hei, no niin, onnistuu. Pientä tohelointia tuossa välissä. Nää niin. Tuleehan se sieltä. Ja irti. Noin. Yes. Oi että, kattokaa nyt sitä. Siitä tulee hieno juustohampurilainen mulle. Oi. Nyt laitamme sen mikroon ja jatketaan sitten, kunhan se on valmis. Elikkä chup. No niin, siinä tämä hampurilainen nyt sitten olisi. Ja sitten viimeistelemme sen majoneesilla ja ketsupilla. Nyt kun saisi tämä auki tästä. Ai saatana, kun on kuuma sämpylä perkele. Tää on kätevää tää yksikätisen tää ketsuppipullon aukaiseminen. Noin se onnistui. Hui. Majoneesi ei saa kaatua. Sitten laitamme sitä siihen. Oi, juuri noin, kyllä. Näyttää hienolta. Sitten majoneesin kappittaa, nyt se otetaan kamera tuohon. Ja laitetaan sitä majoneesia. Noin. Sitten laitetaan näin sämpylä takaisin paikalleen ja noin. Sieltä on nyt ketsuppi ja majoneesi. Viedään nyt äkkiä takaisin ennen kuin suoritamme makutestin. Noin. Pitäisi alkaa taas niitä rumpujen soiton kurssivideota tehdä lisää. Tässä nyt justiin koulusta tulin, kun tämmösen välipalavideon teen. Tosta hampurilaista nyt tää on niinku meikäläisen semmonen kunnon välipalahampurilainen, eli majoneesia ja ketsuppia ja juusto välissä. Miksi ei suolakurkkua? Minä en suolakurkkua hampurilaisen välissä syö. Mutta nyt, kattokaa sitä. Niin hyvää juustoa. Ja nyt maistetaan. Aivan mahtava hampurilainen. Suosittelen. Ja sitten, no roskaruoka nyt saa olla vaikka välipalainen, niin tämmönen hampurilainen tai hodari. Mutta no mä nyt ruokajuomana, välipalajuomana mulla on tässä Marlin jotain, mitähän mehua tää oli, karpalomehua. On myöskin hyvä, eli tämmönen pienen pikkajuustohampurilainen ja mehu, oli se nyt mikä tahansa, niin siinä on hyvä välipala, että sillä evällä pärjää sitten päiväruokaan saakka, että no, tämmönen video tällä kertaa. Minkälainen on sitten seuraava video, sitä en tiedä. Nähdään taas.